Morjesta vaan. Kello on nyt kohta 10 yli 1 yöllä. Perjantai ja lauantai välisenä yönä. On tässä jo otettu jonkun verran. Mutta otetaan lisää. Ilman muuta. Siitä Pirkan kolmosta. Tai tätä sinistä. Oho, eläpäs kuohu yli. Tämmöstäkin täällä menee, mutta ei ole minun juoma. Minä otan tätä jääkärimestaria. Tämä on parempaa. Tätä juomaa. Tätä juomaa. Totta kai, mitäs muuta? Yhtä hyvää kuin aina ennenkin. Miksipä se siitä muuttuisi? Nyt on näitäkin lamppuja näkyy. Jostain ilmaantunut. Ja mulla on yksi vielä pyörässä tuolla. Näitä on kuin sieniä sateella. Mistä liet tullut kulkeutunut? Nämä ei ole minun. No niin, eli nyt alkaa tämmönen juomapeli. Siinä on säännöt. Ja etäisyys on 15 metriä suunnilleen. Jos osuu keskelle, niin ei tarvii yhtään sottia juua. Jos osuu mustalle, niin 1 sotti. Jos osuu punaiselle, niin 2 sottia. Jos menee ohi, niin uusinta yritys. Ja 2 kierrosta 10 minuutin välein. Joo, tämmönen. Ja juomana toimii koskenkorva. No niin, eli siinä olisi maalitaulut. Pyöränlamput on valasemassa. Tämä on kaverin taulu, hän aloittaa, koska halusi niin, ja tämä on minun taulu. Eli jos osuu vihreälle 0 sottia, mustalle 1, punaiselle 2 kierrosta. Eli maksimissaan 4 sottia per ukko. Mutta jos molemmat osuu molemmilla kierroksilla vihreeseen, niin silloin ei yhtään sottia, mutta enpä usko siihen vaihtoehtoon, kun tuo on muutenkin tarkkuutettu vähän päin persettä, vähän sinne päin tuo kyseinen Hatsan ilmakivääri siis. Tämmösiä luoteja. Come on, reikäpäitä. Tämmösiä. Jos sillä nyt on mitään väliä. Ja overrausta ammutta. Etäisyys noin 15 metriä. Näyttäisi, että on mustalla, mutta tarkistetaan myöhemmin. Vielä toinen laukkaus. No se ainakin meni mustalla. Näetkö mihin osui? Jaha, näyttää siltä, että kaveri on osunut 2 kertaa ja minä vain yhdesti punaiselle toinen osuma. Toista ei näy missään, mutta sääntöjen mukaan uusinta yritys. Elikkä hänellä 2 ja minulla musta ja punaista eli 3. No niin, tämä on pelihenki. Nyt avataan litran kossupullo. Vissyä saa ottaa, jos tuntuu, että ei onnistu muuta. Siinä on sulle ja tässä mulle. No niin, siitä lähtee. Ensimmäinen. Ykkösellä alas, ei irvistellä. Ota vissy, jos tuntuu siltä. Vai vaihdetaanko jääkärimeisteriin seuraavalla kierroksella? Okei, eli vaihdetaan jääkärimeisteriin seuraavalla kierroksella, niin ei tarvitse tuon toisen irvistellä niin paljon. Tämä eka kierros vedetään kossulla. Joo, ei tämä raakana viinan juominen ole mitään sille herkkuu tälle isompina määrinä. Testijuomilla menee, mutta ei tälle. Nyt lähtee toinen. Tuollakin on toinen menossa ja irvistelee pahasti. Noin. Sinne meni toinen.
onhan tämä vähän noloa, että tuota, ilmakivääri omistaja itse ampuu paskemman tuloksen, mutta ei sillä niin väliä. Nyt on kolmas sotti. Kameramies on jo suorittanut oman osuutensa. Näin. Ei ollut ihan fokuksessa tuo kuva, mutta nosta ylemmäksi. Seuraava kierros. Jääkermeisterillä. Ei tällä enää. Joo, ei oikein tuo raaka viina uppo, kun siinä ei maistu mitään muuta kuin etanoli käytännössä. Merkataan nämä ammutut kohdat tänne näin. Ruuvilla tuolle. Rapsutellaan tuosta, että ei mene uudelleen sekaisin. Mutta niihin on jo ammuttu. Ei tämä ole niin vakavaa. Nyt kun on jääkermeisteri, niin voi ampua vaikka tahallaan ohi. Että saa nimenomaan juba sitä jekkua. Herkullista jekkua. Toinen kierros. Tuo muuten käpi korviin kohtalaisesti. Seisoo tässä. Punaisella. Kaksi sottia jääkermeisteriä kaverille ainakin. Loppu riippuu seuraavasta osumasta. Kello on 3 aamuyöllä. Lauantaa aamuyönä. Ihan by the way. Ja punaisella. Eli neljä sottia jääkermeisteriä kaverille. Ei varmasti mennyt musta. Joo, eli tosiaan kaverilla oli kaksi punaista, eli 2+2, 4 sottia. Ja sitten mulla on, joo, eli siis musta punainen minulla. Nuo oli vanhoja osumia nuo. 1 sotti ja 2 sottia, eli 3 yhteensä. Ja täällä on 2 uutta osumaa punaisella. 2+2, eli 4 sottia. 2 ja 3. Eli tämähän meni hyvin, koska sottien määrä tulee olemaan samaa nyt loppujen lopuksi. Näin tämä kääntyi. Tasapeli. No niin, ja mulla 3, hänellä 4. Ensimmäiset. Siellä meni jo ensimmäinen. Siinä on toinen. Tässä mitään jekkupatteri olisi kerinyt juuakaan. Tämän tähän turratu. Joo, hän on juonut toisen ja mulla vasta alkaa toinen. Missä vitussa tämä zoomi menee? Noin. Mulla vielä yksi. Kolmas. Noin. Joo, odottelin tarkoituksella, että hän saa juotua kolmannen. Tämä on siis minun kolmas. Mutta minä juon nyt kolmannen ja hän juo neljännen. Niin lopetetaan suunnilleen samaan aikaan, niin homma on sillä selvä. Eli tasapeli. Eli tämmöisellä ammuttiin. Ja ammutaan. Kello on 4:10. Nyt on siis 17. elokuuta lauantaa aamuyö. Ja ollaan tässä metikössä, jossa on täällä mehtäautotien päässä ihan vitun korvessa. Taas täällä karhumaisemissa. Tupakan mittainen tauko. Sillä on 2 valloa tuolla. Samanlaista, ihan samanlaista valloa kuin mullakin tässä. Ihan tismalleen samanlaista. Hyviä lampuja ovat, suosittelen. Prismassa maksaa noin 60 tämmönen. Eikä edes täydellä teholla. Annaan tuo, pappasen täysi teho sit. No, nyt näkee. 3 lampua täydellä teholla. Ihan hyvin näkee. Ei pelota karhut. Ainakaan liian paljon. Niin, no tuolla on vielä 4. samanlainen lamppu tuossa päässä. Telineessä kiinni, eli 4 lampua on nyt. No vapaa uudelleen tuo. Onko täysteho? No, kyllä täällä näkee. 4 tämmöistä lamppua. Karhuilla ei ole tämmöisiä lamppuja, ei varmasti. Nyt lähdetään ajelemaan takaisinpäin pyörillä. No siis mulla on tämä road vaan niin kuin tuossa, mutta nuo on jotain josemiteja. Niissä on enemmän valotehoa vissiin vielä, mutta runko on ihan tismalleen sama, että tokkopanuissa on hirveästi eroja. Tuskinpa vaan. Nyt on kakkosteho, tai siis niinku toiseksi vahvin teho lampuissa päällä. Täällä ollaan mehtäautotielle.
kohta laitetaan musiikit huutamaan ja mennään saunaan. No niin, nyt tehdään näitä. Arvaatte varmaan mitä. Näitä Lukashenkan juomia. Lukashenkan juomia tehdään nyt. Olisiko siinä, on siinä riittävästi tuossa. Perkele kun läikkyy. Sitä suunnilleen saman verran siihen. Noi. Eli tätä kahvilikööriä tätä näin. 20%. Eli tämmösiä kossuvalko-venäläisiä tehdään nyt. Sitten punaista maitojuomaa. Paksua, rasvaista maitoa. Totta kai, ei mitään rasvatonta paskaa. Ihan kunnon tämmöstä paksua meininkiä. Noniin, siinä se olisi. Taas lähdettiin pyöräilemään. Ja vieläkään ei ole käyty saunassa. Kello on kohta 6 aamulla. Joo, se on semmoista. Kello on 20:07 suunnilleen aamulla ja täällä ollaan jossakin saunan välitauolla. Kohta mennään uudelleen saunaan. Tämmöstä juua nyt. Pirkka. Hauskaa pidetään vittu. Reissumiehen reppu ja naisen tiukka peppu. Vielä uudestaan sauna. Ihan normaali. Normaali meninkin. Tuossa kartingille. Vuosien päästä mun videolla huomenta. Tai no, kellohan on jo kohta 5:30 illalla lauantaina. Tulihan tuota otettua jonkun verran. Päätä jomottaa, saatana. Nyt otetaan ihan vaan vissyä. Jomottaa. Ehkä tänä iltana otetaan vielä vähän se. Nyt ammuskellaan vähän ilmakin värillä ja sitten lähdetään makkaranpaisto retkelle. Tai näin olisi ainakin tarkoitus. No niin, siellä on maalitaulu ja punainen on kaveri ja vihreä on minu. Siellä on lisää maalitauluja kauempana. 4 yhteensä. Jaha, sitten lähettiin. Lauantai-illan luontohetki. Luontoretki. Karhumaisemissa. Juu. Oishan täällä puolukkaakin, mutta nyt ei olla marjastamassa. Lähettää nuotiolle. En ole koskaan ikinä käynyt täällä aikaisemmin tässä paikassa. Kunnon korpimaisemmaa taas vaihteeksi. Karhumaisemmaa. Tuossa pitäisi kohta olla laavu, mutta käydään ensin tuolla vähän kauempana ja tullaan sitten takas siihen laavulle. Makkaranpaistoon. No täällä ei ole paljon poimittu. Mä oon kaukana erämaassa.
tätä kyllä riittää. Joo, hirveästi. Ja kypsiä, isoja. Suoraan suuhun. Joo. Joo, mustikoita olisi. Sen näköiset on näpit nyt. Mustikoita olisi. Tämmönen pikku silta tässä. Joo. Laavu meni jo ohi, mutta palataan kohta takaisin ja mennään sitten makkaranpaistoon sinne. Ennen kuin tulee pimmeä. Aurinko laskee ehkä 1,5 tunnin päästä. Joo, mustikkaa on. Mustikkaa on. Sinistä kultaa joka paikassa. Tällä tavalla. Joka paikassa. Täällä on tämmönen paikka. Täällä ei asu kettää. Vaan tämä on tämmönen erämaatila. On täällä joskus asunut joku. Ihan 1800-luvulta asti on ollut asuttu tämä paikka, mutta nykyään tämä on tämmöinen käyntikohde lähin. Välietappi. Käydään tässä pihalla ja käännytään takaisin. Mennään tuonne nuotiopaikalle. On täällä kuitenkin heinää niitetty, että on kuitenkin ylläpidetty tätä paikkaa. Ja näin. Ovi on lukossa. Tämmönen paikka. Täällä on niitä opasteita, opastekylttejä. Joku vanha erämaatila, jonne ei tule edes mitään autotietä. Ihan vaan tuommoinen metsäpolku. Tässä olisi hyvä tehdä juomatestivideo. Ihan niinku 5/5 paikka. Tässä olisi hyvä ottaa kuppia tosiaankin. Maistella ja testailla. Vai mitä? Näitäkin on mukana. Siinä olisi paskahuus. Siellä on polttopuut. Ja täällä on itse tulipaikka. Joo, tämmönen place. Semmosen pikkujärven rannalla. Siihen tuli semmonen kaveri housunlahkeessa. Ei sitten muuta paikkaa keksinyt. Siihen se tuli. Eikä ole kiire minnekään. Siellä on makkaratulet. Makkaratulet tekeytymässä. Nyt on tässä järven rannalla, tämmönen pikkujärvi. On muuten hiljasta. Ei kuulu tuule huminaa, ei yhtään mitään. Joku kala pulahti tuossa äsken, kuului sen brup. Muuten on kyllä siis aivan hiiren hiljasta. Ollaan kaukana kaikesta.
kurjet rupes huutamaan tuolla kaukana. Ja näköjään jäi muuhin huuttaa. Pitää meteliä olla välillä, ettei karhut tule lähelle. Kello on jo yli 9, alkaa hämärtämään. Pitää syödä makkarat ja lähteä pois. Paperina toimii suodatin pussi. Joo, nuotio hiipuu. Aurinko on laskenut. Lähdetään pois. Makkaratkin on syöty. Totta kai. Mutta joutuu vielä odottelemaan, kun kaveri lähti paskalle. Semmoinen tapaus. Semmoinen siinä. No, menepä eteenpäin. No niin. Sinne se meni. Joo, lähdettiin pois. Ollaan kohta autolla. Kello on kohta 10. 10:50. Hämärtää jo aika pahasti. Kohta on pimmeet. Kunhan päästään takaisin mökille, niin minä korkkaan kyllä jääkylmän pirkkaoluen. Kaljaa koneeseen. Ja ehkäpä toisenkin. Siinäkin on. Isompi vielä kuin äsken. Näitä pomppii täällä näköjään. Siinä on pikkunen kaveri. Joo, näitä on näköjään täällä. Sen verran paljon, että eipä jaksa jokkaista kuvat. Usvainen suo. Niin. Tästä lähtee. Pirkka otetaan. Tämmösiä paskia asia saatana tuli metästä. Retkestä on jo 3 tuntia aikaa ja niinku hirvikärpäsiä saatana vaatteisiin tarttu. Hyi vittu. Ja hyi vittu tätäkin kalia. Kaikkien paski asia. Joo, siinä olisi papattimattoja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Y2K2 15 papattimatto. Sitten olisi tämmönen vielä. Lopuksi. Noin. Ainoa Thunder Kingi ja ei kuvannut sitä paukkua siellä taivaalla.
Joo, morjesta vaan. Nyt on sunnuntai alkuilta. Kello on kohta 6. No ainakin 5:30. Tulihan tuota otettua taas yöllä aamulla. Nyt ihan vaan jaffaa tässä. Joo. Mulla on muuten synttärit tänään. Oh jee. Käydään kylillä kaupasta hakemassa ruokatarpeita ja ehkä joku mietokuohari. Saattaa tulla jopa testivideota. Noniin. Semmonen. Tevalt auttaa. Sunnuntai-iltaa. Kello on noin 20:11. Joo, on vähän semmonen huokasuttaa olo, hohojakkaa olo, että en tiedä viittikö sitä enää mitään ottaa tälle illalle. Me käyttiin kylillä tuossa kaupassa hakemassa ruokkaa. Ostin kyllä semmosen miedon kuoharipullon, mutta testattaa jos testattaa, mutta ei kyllä oikein hirveästi enää nappaisi. Tuolla on muuten hieno kuu tuolla taustalla, mennään kuvaamaan. Joo, tulin tähän järven rantaan katsomaan. Se nyt kyllä jää vähän tuonne pujen taakse piiloon, mutta tuommoinen ihan punainen kuu. Tuommoinen. Eikö ole hieno? Ihan tuommoinen puna-oranssi. Aika himmeä. Jännän näköinen. Blood Moon. Joo, kyllä se paremmin näkyy tältä pihapiiristä, kun ollaan vähän korkeammalla, niin ei tule nuo puut samalla tavalla eteen. Näkyy paremmin tältä pihasta. Siinä se olisi. Semmonen kuu tällä kertaa. Siellä se tuo kuu vain möllöttää järven takana. Se on koko yö ollut tuommoinen oranssi. Jotenkin semmoinen paha ente sen näköinen. Semmosia siellä. Siinä on muuten minun tekemät kahvat puusta. Uudet kahvat tähän. Toimii. Sitten seuraavaksi lähtee tuommoista. Joo, muutama syöty. Sitten olisi tämmönen vielä ja tuommoistakin olisi. Kyllä. Täällä olisi vielä juotavaakin. En tiedä, tuo kuohari ehkä tuhoa, mutta ei oikein maistus enää tämä laatikko. Puolilaatikko olisi kyllä pirkkaakin siellä, mutta pirkat jää nyt kyllä juomatta. Ja varmaan nuokin jääpi. Ei jotenkin, ei vaan vittu maistu enää. Ei vaan maistu enää. Huti. Nyt se on tuolla nelosessa. Joo, maanantaipäivää. Enää ei voi sanoa, että olisi rapulassa, mutta on vähän semmoinen kohmeinen olo jollain tavalla kuitenkin. No, ei tullut enää joupoteltu se vähäisen kossun, mitä oli pullon pohjalle sen joi ja sitten sen kuohari. Ja kaveri joi siitäkin melkein puolet, että eipä olisi oikein enää maistunut mikään kalja tai tuommoinen. Parempi niin. Ei sitä 3 yötä putkeen jaksa. No, tulipahan taas käyttyä ryypiskelemässä täällä
luonnon rauhassa ja vähän paukuttelemassa. Vielä on kesää jäljellä.